Hyvällä fiiliksellä se, mitä jäi suuhun, se maku kesäkuun pelien jälkeen oli erittäin makea. Huikeat tapahtumat, kaksi peliä, yleisö upeasti siivittämässä meitä mahtaviin tuloksiin. Joo, toki tässä on paljon ehtinyt tapahtua kesän aikana, pelaajasiirtoja muun muassa. Ja nyt kohta lähestyy puolimatkan krouvi karsinnoissa, eli Kasastan pelin jälkeen on puolet peleistä pelattu ja näillä peleillä haetaan jo sitten hyviä asemia. Ajattelen neljä viimeistä peliä, tärkeitä peliä. Ja sehän on itsestään selvää, että meidän pitää pelaa hyvin, jotta me näistä saadaan hyvät pisteet. Totta kai aina toivoo, että kun sulla on hyvä vaihe päällä, niin sä pääsit nopeasti pelaa uusia pelejä. Nyt tässä tuli tämä kesäväli, että en mä usko, että se huuma ja into niin joukkueen sisällä kuin suomalaisessa futiskansassa on mihinkään laatunut. Että on aivan varma, että tuossa Tanskan matsissa nähdään taas aika monen karnevaali tuolla ja hyvä meininki päällä. On tässä niin kuin kesän aikana paljon tietenkin ensinnäkin analysoitu noin kesäkuun pelit ja siirretty sitten pienen lomailun jälkeen katsettu näihin matseihin ja alettu rakentaa sitten valmennustiimin kanssa kokonaisuutta, ja nyt ollaan valmistelut sinänsä tehty, että totta kai tässä vielä voi muutoksia tulla, ja eilen oli vielä listalla 26 pelaajaa, ja valitettavasti Markus Forsseille loukkaantui, ja nyt ei vielä tiedetä ihan tarkkaa vamman vakavuutta. Et meillä on 25 pelaajaa listalla, uutena Kevin Huassivi Benissan, joka on esittänyt hyviä otteita HIK:ssa, Veikkausliigassa, Europeleissä. Markus Fors olisi nyt tullut sitten toisena uutena, että Markus oli loukkaantunut silloin kesäkuussa. Ja Millesporossa mun mielestä pelannut hyvin, että olisi ansainnut paikan joukkueessa. Mutta näitä loukkaantumisia tulee, ja toivottavasti nyt ei ennen kokoontumista enää tule. Tuossa on vielä pelejä kuitenkin pelaajilla. Mutta iskukykyinen joukkuehan meillä tässä on kasassa, ja tällä nipulla varmaan saadaan hyvät tulokset aikaan. Jos ajatellaan Kazakstania, niin pääkaupunki Nur Sultan on taas muuttanut nimensä Astanaksi. Ja niin on vähän joukkokin muuttunut siitä porukasta. Että kyllä siellä samoinkin pelaajia on. Niiden peli on kehittynyt, tullut tehokkaammaksi. Siitä hyvä osoitus, että niillä on 9 pistettä kasassa tuossa ja voittanut Tanskan vieraissa ja sitä ennen Kansaliigassa. Kaikki 3 vastustajaa kellisti kotona, niin hyvä vahva kotijoukkue, ja kyllä sielläkin sitä kannustusta kyllä tulee, että mitä katselu niitä matseja, muistaa se MK:sta peli, niin kyllä se fanaattinen se kotiyleisö siellä on, ja niillä on hyvä drive ja itseluottamus korkealla. Et en tiedä kuinka moni odotti etukäteen, että tässä 5. kierroksella lohkon kärkikamppailu onkin Kazakstanin ja Suomen välillä. Omissa ajatuksissa oli, että se olisi sitten se Tanska-peli tuolla Olympiastadionilla, jossa on 2 lohkon kärkipaikkaa omaavaa. Ja näinhän se voi hyvinkin olla. Jos ajatellaan, että Tanska voittaa San Marino, voitetaan Kazakstan, niin sitten se on se lohkon kärkikamppailu 6. kierroksella. Mutta ei mennä asioiden edelle. Eli haastavaksi tuon Kazakstan-pelin tekee tietenkin tämä valmistautuminen. Lyhyt valmistautumisaika, pitkät matkat, se, että käytännössä meillä on 2 joukkueharjoitusta vaan, ja tässä on aika pitkä paussi kesän pelien jälkeen, että kuinka hyvin tässä saa sitten taas meidän pelitavan kerrattua ja nämä ottelusuunnitelmat pelaajille selväksi. Näistä täytyy miettiä aika tarkkaan, että kuinka paljon tuo uusia elementtejä, kuinka paljon rakentaa sen vanhan toimivan pohjalle, ja näistä kesäkuun peleistä menee paljon hyviä toimivia elementtejä. Odotetaan sitä huikeaa kannusta taas yleisöltä, ja sen me tullaan varmasti saamaan. Ja toivottavasti siivittää Huhkajat upeeseen tulokseen taas. Et Tanska edelleen mun mielestä on kovin joukkue, ja ei pelkästään sen takia, että jos toi katsotaan nimilistaa, niin se on 400 miljoonaa arvoinen joukkue. Euroopan topsarjoissa pelaavia pelaajia ja Valioliigassa 7 pelaajaa. Et paperilla jäätävän kova nippuhan se on, mutta kyllä me osoitettiin jo Parkkenillakin, että me pystytään haastamaan.
Ja nyt me saadaan vielä kotiyleisön tuki tuohon ja Kazakstanista otetaan vielä hyvät alkulämmöt niin sanotusti tuohon peliin, niin kaikki on mahdollista.